Mustikka tässä, moi! Mustikalta on kysytty kovasti erilaisia variaatioita tähän tubettamiseen, ja yksi on ollut semmoinen, että jotain reseptejä pitäisi saada. No nyt niitä tulee nimittäin. Mustikan kokkikoulu alkaa nytten. Aamiainen on yksi tärkeä ateria. Kaikki ateriat, kaikki ruuat on tärkeitä, mutta aamiainen lähtee päivä hyvin liikkeelle. Ja tänään me tehdään tämmöinen FODMAPin mukainen herkille vatsoille sopiva ruoka. Ja tarvikkeet ovat yksinkertaisia. Siihen tarvitaan nimittäin kaksi kananmunaa ja tuo banaani. Ja sitten Löfbergin crescendoa laitetaan siihen mukaan. No niin, aloitetaan tämä homma. Pieni hetki. No niin, siinä on tarvikkeet, mitä tarvitaan. Eli yksinkertaista on kaksi kananmunaa ja banaani. No niin. Siinä on kananmunat rikottu kuppiin, katsottu, että ne ovat hyviä ja muhkeita. Kaadamme ne tänne kippoon. Kas näin. Sen jälkeen minä muussaan valmiiksi banaanin. Ja sehän käy ihan kätevästi, jos se on hieman tuommoinen käynyt, eli kypsä. Eikö totta? Silloin se on vähän helpompi. Ja siihen on tullut mukaan makeutta, mikä on tietysti aivan ihanaa. Noin olemme muussanneet sen. Ja sitten alkaa tämä kiva vaihe, nimittäin vatkaaminen. Vatkataan munat kuohkeaksi ensiksi. Kun siellä on kuohkeutta munissa, sen jälkeen ladataan tätä pikkuhiljaa sinne. Koska minulla on vain kaksi kästä eikä Black & Decker, niin minä tein tämän osissa ja näytän minkälainen se on valmis. Ja kas näin, meillä on valmista sitten tämä sinne ripaus suolaa, jos näin haluaa. No niin, nyt on päästy mielenkiintoiseen vaiheeseen, nimittäin aletaan paistaminen. Tarvitaan hieman voita. Laitetaan se tänne pannulle. Missä se pannu on? Tuossa. Pistetään pannu päälle. Tuosta noin suoraan pistetään ysille. Mitä sitä turhaa tuota hölmöilemään. Näin. Näin voi on sinne pannulle sulannut sen jälkeen. Täältä tulee tätä ihanaa nannaa. Kaadetaan tähän näin tasaisesti. Siihen nyt ei oikein näe, mutta tasaisesti kaadetaan siihen noin. Ja sitten täältä näin vielä vähän lärpötellään täältä, että menee kaikkialle tasaisesti. Ja sitten vaan paistellaan tässä näin, ei tässä mitään. Kyllä on ihanaa. No niin. Siellä se tirisee ja tärisee, se on hienosti, on niin kauniisti tulee sieltä. Tästä näin sitten voimme tehdä tämmöisen, esimerkiksi laittaa tämän neljöksi tästä näin. Tuoksu on aivan mieletön, tuo banaanin ihana tuoksu, mikä tekee tähän näin hienon lisän. Tuosta kun kääntää noin, niin se on jo kivasti ruskettunut sieltä tuolla. Ai että, voi että, noin. Ja tuolta vielä noin. Just näin. Nyt, ai. Nyt olemme sitten aivan tämän herkullisen mannan tämmöisen herkullisen ruuan aamiaisen lähteellä. Kyllä mustikka osaa. Nonni. Siinä sitä herkkua sitten on. Siinä on banaani, kananmuna, lätty, hunajaa päällä ja kahvia pannussa, ei kun kupissa. Siinä on mustikan aamiainen. Mustikka koittaa over and out.